Eli tämän tähän ja devade. Kato, kun tulee ilmakuplia tuolta välistä, kun nyt. Missäs tänne vettä on tullut? Housut kuivuu niin nopea, ettei ehtinyt huomaa. Kävimme ikään kuin Majavalla kylässä. Joo, tuu vaan mukaan, en yksin halua mennä. Olemme Majavan huudeilla. Keskeltäkö mennään vai mistä? Tästäkö? Liikkuu eteenpäin. Helppoa kuin heinän teko. Ei kun mikä, en mä tiedä. En mä oo heinää tehnyt nyt hetken. Nyt on ruokalautta. Nyt on iso. Hei, onks tossakin nyt toi kasa tossa rannalla? Oh, nyt on toinen näin lähellä. Siis kun sehän on, ne samat perhekunnat voi asua, niin kunhan niillä on reviiri ja ravinto riittää, niin ne asuu lähellä. Joo, hei, tässä on vierekkäin. Tiedätkö, tässä on, hei, nyt mä sanoisin, että aika tuoretta työtä nämä puut. Näissä on lehdet, kato. Nää ei ole edes nahistunut, olisiko viime yönä jopa. Tosin onhan tässä kosteita, voi ne olla vähän vanhempiakin. Mutta lehdet ei ole mennyt miksikään. Hei, kato, tuolla on puhdas huoma. Ja taas on pato. Mutta tätä on nyt, olisiko joku käynyt siirtämässä? Vai onko mennyt itekseen? Kunhan ei pohjaan asti pureta, niin ei ole niin iso hätää. Nyt pääsee keskeltä. Kiitos Majavalle vauhdista.